No moro, katsotaan tällainen ei niin kiva höögi ja sitten katsotaan EQ-trikki. Mä en tiedä, tietääkö jengi siitä, mutta mä en ainakaan tiennyt, että katsotaan se. Eli tällainen höögi, mitä ei pitäisi ikinä näyttää, että älkää opetelko tällaista. Tämä on todella, todella ikävä defuttajan kannalta. Mä en tiedä oikein, mitä mä sanoisin, jos muuhun hyökättäisi näin. Mutta tää meni ihan vahingossa. Yritin kyllä ilman muuta saada tota niin fieldia kaverille, mutta eihän se nyt onnistunut. Ihan vahingossa vaan meni näin. Eli jumppi rage tohon alueeseen. Goblinit ineen. Vähän sivuja putsailtiin tossa ennen. Goblinit ineen, ne ottaa TH ja ne ottaa niin ikään darkit. Ja sit ne jää tonne sekoilemaan, niin sattuu tai enää prossia mistään. Sitten mulla ei ollut klaanilinnaa, niin mä ajattelin, että jos nyt Wallbreakerit vielä lyisi tonne kenttään, että kaveri mieltä lämmittää. Mutta tuskinpa lämmitti. 2,5 tonnia lähti darkkia kaverilta ja kylä paskaksi. Mä tiedän oikein, mitä tolle voi tehdä. Sitten katsotaan täältä EQ-trikki. Eli älkää välittäkö kylästä mitään. Kattokaa vaan tätä ideaa. Normaali EQ heitetään noin, että avataan tuollainen iso sektori ja sitten sieltä aukeaa kaiken näköistä säälää. Mutta mitä sitten, jos halutaan vain pieni kapea alue, joka halutaan esimerkiksi kipottelijat leikitään, että esimerkiksi tuossa olisi TH tai vaikkapa tuolla, mihin se nyt on. Ja halutaan mahdollisimman nopeita ilman häiriötä mennä tuonne keskellä. Haluttaisiin vaikka tämä alue vain auki. Ei häiriinnyttäisi mitä ikinä täällä olisikaan täällä sivuilla. Golemeilla hyökätessä täällä voisi olla jotain defurakennuksia, mutta katsotaan kuinka se onnistuu toi avaus tosta. Eli 2 EQ:ta tonne sivulle. Tuli valtavat tuhot ympäröiviin rakennuksiin, 2 tonne. Aukesi tosi kapea sektori ja niin sanotusti väylä on auki. Nyt päästään suoraan tuonne ilman häiriöitä. Tätä trikkiä tarvii tosi harvoin, mutta sit kun sitä tarvii, niin se on hyvä. Tällä saa esimerkiksi darkkipurkin tuosta goblineilla vähän samaan tyyliin kuin tuo eka hyöki tuossa, mitä näytettiin, mutta tämmönen temppu. Siinä on nätti, että rage. Jengi suoraan tuonne marssii tuonne keskikehälle ja niin poispäin. Mutta eipä tässä muuta. Se on jatkamisen. Tänään ei tule muuten striimiä, jos joku jengi ihmettelee sitä. Se on moro.